Joo, hyvät tämän kanavan seuraajat, anteeksi, tuli tämmöinen keskeytys tässä taas. Mutta että siis, jos puhutaan näistä todellisista ongelmista, niin mitkä tällä hallituksella tai tämän hallituksen kautta sen toimenpiteet joko toimintojen tai toimimattomuuden takia meillä on. Meillä on siis koulujärjestelmä, joka on oikeastaan voi sanoa tällainen väkivaltakoneiston hallitsema. Siellä koulukiusaamiset, ongelmat, oppimisjutut, ne ei toimi. Ja tosiaan mä olen ehdottanut näihin kaikkiin, mitkä tässä nyt on lähes kaoottisessa tilassa, niin omat ehdotukseni, jotka on siis perustuu sellaisiin asioihin, jotka on toimivia, jotka on testattu ja hyväksi todettu. Eli meillä on siis ongelma siellä koulussa, koulumaailmassa, sen takia, että siellä on koulukiusaamista, väkivaltaa, oppimistapahtuma ei ole kovin positiivinen enää ollut pitkään aikaan, ja oppimistulokset on luvattoman huonot siihen nähden, mitä pystyttäisiin. Ja nyt saman tien kuka tahansa teistä voi ottaa ne lapsensa sieltä koulusta pois, koulupakkoa ei ole, sinne kotikouluun, ja teillä on varmasti isovanhempi, kuka tahansa voi vähän valvoa, että lapset kanssa tekee niitä tehtäviä. Ja kyllä se systeemi saa pelaamaan niin, että kaikki se, mikä nyt on oleellisesti, niin he voivat opiskella ja suurin osa lapsista pystyy suorittamaan alta aikayksikön peruskoulun oppimäärän, kun se tekee, jos siinä on motivaatiota ja tekee vaikka siellä turvallisessa ja miellyttävässä kotiympäristössä. Se vaatii tietysti vähän valvontaa, ettei nyt siellä tietokonepelejä vaan pelata. Mutta koska siihen on olemassa, ne voivat osallistua kokeisiin ja tehdä kaikkia. Siis meillä on vain oppivelvollisuus, ei koulupakkoa. Ja ajatelkaa, mikä mahdollisuus tämä on sekä taloudellisesti koko yhteiskunnalle, koko tämä koulutus, tai siis sanotaan tämä meidän talousvelka rupeaa aika nopeasti kuroutumaan ja myös valtavia rahoja käyttää kaikenlaisiin hyviin asioihin. Eli tämä kotikoulu on täysin toimiva, testattu. Se sopii lähes kaikille. Voi olla joku, jolle se ei sovi. Ja nyt näihin ongelmalapsille se ei välttämättä sovi. Sitä varten tarvitaan ensinnäkin tämmöisiä erityisjärjestelyjä. Tarvitaan kouluja, jotka on sisäoppilaitoksia, jossa lapset saadaan pois sieltä kodista, jos se on huono ympäristö sillä kodissa tai muuten se jengiytynyt tai jotakin vanhemmat huumeita käyttää, ryyppää päivät pitkät tai jotakin muuta. Niin nämä lapset pitää ehdottomasti saada pois tämmöisestä turmiollisesta vaikutuksesta ja se on hyvin yksinkertaista. Tehdään tämmöisiä yksityiskouluja, tämmöisiä, me puhutaan perhepäiväkodista, mutta tämä on toisenlainen systeemi, koska nyt ne pitää jakaa sellaiseen, että voi olla tämmöisiä, mutta niiden järjestäminen on vähän toisenlaista, kun järjestetään oikein niin kuin yksityiskouluja, että on sisäoppilaitoksia, niin ne on paljon toimivampia ja sitten siihen saadaan se koko systeemi mukaan, koska siihen sisäoppilaitokseen kuuluu se koulu, eli ollaan kokonaan tässä oppimisprosessissa mukana. Ja näitä on kokeiltu todella joka puolella ja ne on toimineet hyvin. Ja se yksityiskouluidea on siinä, että tietysti se voisi olla valtiokunnankin kustantama tämmöiset erityiskouluja, mutta niille tulee helposti semmoinen negatiivinen ajatusrakennelma. Niin parempi, että ne on yksityiskouluja, joillekka sitten valtio antaa rahat ja sinne saadaan päteviä oppilaita, opettajia, koska sinne pitää olla erityiskorvaukset niin, että työn mukaan. Että jos, siis koko tämä meidän järjestelmä, mitä tässä nyt minäkin olen kuullut näitä lähinnä vasemmistolaisilta,
että palkka, niin kuin tämä Sanna Marinista pitäisi olla niin kuin joku minipalkka kaikille ja näin poispäin. Siis se ideahan on tässä se, että ei ajatella ollenkaan sitä, että palkka pitää olla tietysti suhteutettuna siihen työmäärään. Muuten ihmisten motivaatio tehdä töitä, niin siitä tulee aika huono. Jos toinen saa saman palkan kuin sinä tekemättä juuri mitään, niin kauanko sun tekee mieli niska limassa tehdä töitä, kun ei sen parempaa palkkaa saa kuin se toinenkaan. Päinvastoin se toinen voi ilkeillä ja vaikeuttaa sinun työtäsi, koska se kokee, että sä häiritset sitä työtahtia, kun ei hän haluaisi, että se suoritus etenisi sillä samalla nopeudella kuin sinä. Joka tapauksessa tämmöiset yksityiskoulut on täysin mahdollisia. Ne voi olla erityislahjakkaille, ne voi olla vaikka musiikin alalla, ne voi olla millä tahansa, mutta ne ei vaan ole lukioita. Se lukioaika on niin lyhyt. Siinä hukataan tämä 9 vuotta peruskoulu. Siis meidän peruskoulussa hukataan niin lahjakkaiden kuin kaikkien muidenkin lasten mahdollisuudet, koska ei siellä tasapäistämisessä systeemissä, siellä vaan ikään kuin rajoitetaan ihmisten kehittymistä ja aivopestään näiden tietynlaisten ideologioiden vaikutuksesta. Et tehdään, sekoitetaan lasten mielet ja ajatusmaailmat. Mutta jos meillä on näitä yksityisiä kouluja eri asioihin, niin niissä yleensä tulee tosi hyvä henki ja lapset saavat siellä hyvän lähtökohdan. Ja se yksityiskoulun idea on myöskin se, että jos on ongelmalapsi eikä sopeudu, niin hänet voidaan erottaa ja siirtää sieltä pois ja siirtää johonkin muuhun asiaan. Ja sitten pitää olla tällaisia kunnan, näiden tosiaan näille vaikeille lapsille ja sellaisille, jossa sitten häirikkö, mutta siellä ei ole mitään alkoholitaustaa eikä mitään ihan mahdotonta, että he voivat olla kotona, koska sekin on tietty etu, jos kotona voi olla, jos se on turvalliset kotoolot, mutta ovat häirikköjä. Heille pitää olla omat koulunsa ja luokkansa, johon kuuluu aivan toisenlainen kouluohjelma, sitä on kokeiltu, pannaan liikuntaa, kaikenlaista toimintaa, niin nämä lapset yhtäkkiä rupeakin voimaan hyvin ja he ei olekaan häirikköjä. Siis ottakaa vaikka koira, joka rupeaa häiriköimään, niin suurin osa koirista, jotka häiriköivät, johtuu siitä, että niille ei anneta tarpeeksi tekemistä, liikkumista, purtavaa, mitä tahansa. Jos se saavat tarpeeksi koirakin purkaa, tämmöinen normaali terve koira, niin se on aika rauhallinen ja tyytyväinen, eikä se rupea rikkomaan esineitä ja puremaan huonekaluja hajalle. Mutta ihmisillä on varmasti, nämä on tämmöisiä tiettyjä lainalaisuuksia, jotka koskee ihmisiäkin. Mutta sitten meillä on se vakava ongelma, on tämä terveydenhoito, miten se hoidetaan. Ja tähän siis ylipäänsä meidän pitäisi miettiä, pitäisikö meillä olla kansalaispalvelus. Kun nyt se on tietysti vähän yksipuolista, että miehet ovat olleet pakollisessa asevelvollisuudessa, jossa sitten kuitenkin joku, mitä ne nyt on, joku 70%, kun sen nyt suorittaa tämän miehistä, ja sitten naisilla on vapaaehtoinen asepalvelus. Ja suurin osa miehistä alkaa olla sellaisia, että niin, että fyysisesti tai joidenkin psyykkisten syiden takia kykene olemaan yhdessä, kykene suoriutumaan tämmöistä asepalveluksesta. Mutta nyt jos meillä olisikin kansalaispalvelus, niin silloin se koskisi naisia ja miehiä ja se palvelisi yhteiskuntaa ja se voitaisiin niin kuin toteuttaa jo myöskin pidempiaikaisena. Ja se voitaisiin toteuttaa niin, että sellaisista asioista, mitä meille kansalle on hyötyä, niin siihen saisi, siis se olisi niin kuin osa koulutusjärjestelmää. Eli kun me tarvitaan vaikkapa terveydenhoitohenkilökuntaa, niin tämä kansalaispalvelus, niin se voidaan suorittaa joko niin, että siellä asepalveluksen yhteydessä, tai sitten sellaisille, jotka asepalvelus on joku ongelma,
niin voi sitten niin kuin tavallaan siviilipalvelua, mutta nämä termit ovat tietysti vähän harhaanjohtajia, mutta kuitenkin ymmärrätte, mitä tarkoitan. Eli toisin sanoen me saataisiin varmasti nuoria, niin naisia tai tyttöjä ja poikia, naisia ja miehiä, innostumaan enemmän tämmöisiin tärkeisiin sektoreihin, varsinkin jos ajatellaan, että ne on yhteiskunnallisesti tärkeitä ja maanpuolustuksellisesti tärkeitä sektoreita. Todellakin tarvitaan paljon myöskin kriisin aikana erityisesti sairaanhoitajia, lähihoitajia, joka tapauksessa ihmisiä, jotka osaa ensiapun perusteita ja niin poispäin. Ja tämmöisistä taidoista olisi koko yhteiskunnalle hyötyä, ja se varmasti innostaisi ihmisiä, jos he voisivat siis tämmöisen ammattitutkinnon suorittaa tässä kansalaispalveluksessa. Ja tällä tavalla se ei tulisi valtiolle kuitenkaan hirveän kalliiksi ottaa koko ikäluokka, koska sitten tässähän olisi oleellista, että he harjoittelisi ja auttaisi koko meidän lääkintähuoltosektoria nämä harjoittelijat. Niin kuin niitä nyt hotelleissa melkein ole harjoittelijoita ja varsinaisia työntekijöitä tosi vähän. Mutta nyt kun kerran on pulaa, niin ei nyt ole työpaikkoja olla viemässä, vaan auttamassa ja hoitamassa näitä asioita, vanhustenhuolto ja muu. Ja ylipäänsä siihen kansalaispalvelukseen voitaisiin kytkeä, että päinvastoin kun meidän pääministeri pilkkaa vanhuksia, niin se olisi vaan Sanna Marinkin voi suorittaa tämmöisen kansalaispalveluksen ja käydä tapaamassa niitä boomereita ja vanhempia ihmisiä ja olla heille avuksi ja iloksi ja keskustella jotain ihan kivoja asioita heidän kanssaan. Siis ylipäänsä meidän pitäisi saada tämä pelaamaan, että kun ihmiset tekevät elämän työn, niin sitten siellä niin kuin sanotaan loppumetreillä olisi sellainen tilanne, että olisi, ei jäisi yksin, kun on kerran koko elämänsä tehnyt töitä ja palvellut tätä yhteiskuntaa, että yhteiskunta muistaisi näitä ihmisiä ja toiset ihmiset. Ja nuoret erityisesti olisi paljon oppimista vanhemmilta ihmisiltä ja heidän näkemyksiltään. Kun nuorena sitä ollaan niin radikaalia olevina ja ei aina tiedetä, että minkä perässä milloinkin juostaan, niin joskus olisi hyvä, että ei lyö sitä päätänsä johonkin mäntyyn liian monta kertaa. Mutta joka tapauksessa tähän on monia eri keinoja. Sitten meillä on, jos puhutaan poliisista ja näin poispäin, niin se poliisi, armeija. Meidän pitäisi olla tämmöinen turvallisuuspolitiikka ja turvallisuuselimet. Me muistamme esimerkiksi Italiassa siellä, vaan esimerkkinä on tämmöiset santarmit ja niitä monissa muussakin maassa. Eli ollaan tällaisella sotilaallisuuden ja siviilipuolen välimaastossa. Mutta tosiaan meillä koulutetaan valtava määrä vuosien varrella sotilaspoliiseja, jotka on erittäin päteviä hoitamaan poliisitehtäviä. Ja se on hyvä harjoitusta, että heitä myöskin käytettäisiin. Ja heitä voisi käyttää näissä tämmöisissä jengejen, nyt Helsingin poliisilaitos on perustanut tämmöisen jengivalvontaelimen, lienee vaan poliittinen käsky, siis sehän on aivan outoa tämä meidän politiikka. Siellä on poliisitkin niin osa, kun ne on tämän vihervasemmistotaustaisia, niin vähättelee näiden jengien merkitystä ja sanoo, että kun ei, ne ei ole jengejä, kun ei ole, nämä ei täytä heidän jengimääritystään. Aika mielettöntä touhua. Joka tapauksessa Ruotsin malliin tässä se väkivalta vaan on tunkeutumassa koko yhteiskuntaa ja tämmöistäkö me sitten haluamme. Mutta joka tapauksessa näihinkin asioihin siis löytyisi ratkaisu, jos halutaisi. Ja ilmeisesti tämä hallitus ei kykene eikä halua löytää. Se pääasiassa näyttää meidän riitelevän keskenään. Mutta jos saataisiin sellainen hallitus, joka haluaisi tehdä uudistuksia, muutoksia, saada asioita vietyä eteenpäin ja saada ne hallintaan. Siihen sitten infran suojelut ja kaikki tämän turvallisuuteen. No, näistä me olen puhunut ja niistä voidaan puhua lisää, mutta mä annan teille nyt sen verran, että tuotan teille todella pettymyksen, jotka yritätte sanoa, että mikään näistä ei toimi.
kun ne kaikki toimii. Kaikki, mitä mä olen maininnut, niitä on jossakin kokeiltu ja on todettu toimivaksi. Ystävä hyvä, niin se vaan on. Kysymys on vaan siitä, että niitä ei ole kerätty, niitä ei ole funtsettu tähän suomalaiseen malliin. Koska meidän poliittiset puolueet ja ajattelu on yleensä tämmöistä kapea-alaista, vaihtoehdotonta. Siellä on ne poliittiset ja erilaiset rasitteet, jotka estävät semmoisen kirkkaan erilaisten vaihtoehtojen näkemisen. Ja elämä on juuri sitä, että se on täynnä itse asiassa vaihtoehtoja ja valintoja. Kysymys on aina, että mitä me sitten valitsemme ja mitkä ovat sen valinnan seuraukset. Tämmöisiä tässä nyt mietin, kun tuo hallitus näyttää keskittyvän tällä hetkellä riitelemään keskenään ja Suomen asiat ovat vakavat ja sähköhintakin on ollut ihan pöyristyttävä. Se on tänäänkin jotakin 63 senttiä pahimmillaan ja 60 senttiä. Eli tämä, muistatte, kun tämä lehdistökin yritti ja nämä poliitikot sanoa, että ei mitään sähköhommia, kriisiä ole. Ja siihen pantiin tämmöisiä niin sanottuja asiantuntijoita. Ja silloin tekin varmaan ajattelitte ja minäkin puhuin siitä, että jos tämä kaikki on pääasiassa tuulivoiman varassa, niin eihän se Suomessa välttämättä tuule. Ei ainakaan kovilla pakkasilla, jolloin hyvin usein on niin, että kovilla pakkasilla ei tuule, mutta nyt ei tuule, ulkona tunnu tuulevan juuri mitään. Eli, ja sitä paitsi ei se sähkön hinta nyt ihan sit, se on kokonaisvaltainen juttu, mihinkä tässä on ajauduttu. Eli tämä on pitkän niin kuin virheellisten toimintojen ja väärien valintojen tulos, missä me nyt ollaan. Se ei ole vaan joku Ukrainan sota tai joku muu, tai inflaatio tai joku muu. Tässä on ollut pitkällä syötöllä kykenemättömyyttä varautua. Siis tämä Olkiluoto kolmonen, niin kuin joku siellä hallituksessa sanoi, että meinaako se vakkuri, että meidän pitäisi mennä sinne hakku kädessä ja korjata siellä Olkiluoto kolmosesta jotain juttuja, ja mennä sitä siihen puuttumaan sen käytännön toimintaan. Ei tietysti kukaan uskokaan, että ainakaan nykyhallituksessa liene ketään, joka osaisi ydinteknologiasta yhtään mitään, että se vastaisi katastrofi panna tämä hallitus tai Sanna Marin sinne ydinvoimaan paikkaan, sinne Olkiluoto kolmoseen. Silloin kyllä varmaan, kun tulisi kolmas maailmansota, tai ainakin vakava tilanne. Vaan kysymys on siitä, että pitää nähdä vaihtoehtoja. Te kaikki tiedätte, että, tai en tiedä, tiedättekö tämä esimerkiksi tämä ympäristöprofessori. Hän tietysti ei uskalla, joka haastateltiin siellä Futukatissa. Hänen tietysti täytyy ymmärrettä työpaikkansa säilyttää ja ettei ne opiskelijatkin lähde protestoimaan, ja kun hän on kuitenkin ympäristöopin professori. Niin hän kuitenkin vihjasi asian, joka on aika selkeä. Hän sanoi, että kun hänellä oli suuri yllätys aikanaan, kun selvisi, että Suomessa ei ole tosiaan öljyä eikä kaasua eikä tämmöisiä, eikä kivihiiltä. Niitä on yleensä kaikkialla muualla, paitsi Suomessa ja tietysti joissakin muissa vastaavissa maissa. Mutta että nimenomaan kehitys ja kehittyvissä maissa, niin niissä on näitä, jotenka tämä ympäristökysymys on ihan toivoton. Ne maat tulee käyttämään sitä, mitä heillä on. Ne haluaa tulla toimeen. Ja energiaa ne tarvitsee, ottaa energiaa näistä fossiilisista polttoaineista ja nauttii kauheasti ja iloisia, kun Eurooppa ei käytä, pyrkii niistä eroon. Ja fossiiliset polttoaineet siis ei olekaan loppumassa, niin tämä professori sanoi. On aina ollut 40 vuotta sanottu, että kun 40 vuoden kuluttua ne loppuu, niin hän sanoi, että koko ajan teknologia kehittyy, uusia näitä esiintymiä löydetään ja niiden hyväksikäyttö, niin ei varmaan 300-400 vuoteen olla fossiiliset polttoaineet sittenkään loppumassa. Eli tässä tämä vaikuttaa siltä todellisuudelta. Niin sitten hän sanoi, että
Hänestä oli hämmästyttävää, kun hän tajusi, että Suomi on energian osalta niin jättimaa, yhden energian osalta turpeen. Suomessa on enemmän turvetta kuin missään muussa paikassa koko maailmassa. Eli turpeen avulla, siis sitä turvetta, tämä hallitus olisi sen sijaan, että se on pannut sen turpeen ajanut alas, vapot ja muut, niin ajatelkaapa, niin sen turpeen avulla me pystyttäisiin huolehtimaan ihan ilmeisesti, ainakin mä ymmärsin tämän professorin puheesta, niin tämän energiahuollon aivan ongelmitta. Ja kysymys on vaan, että miten sitä turpeen hyväksikäyttöä voi kehittää niin, että se olisi mahdollisimman saastutonta. Eli sen sijaan, että olisi kehitetty ja keskitytty tekemään tämmöistä saasteettomampaa teknologiaa ja muuta, sehän sama koskee polttomoottoreita ja dieselautoja. Niissä on paljon, olisi vieläkin kehitettävää ja ne saataisiin paljon, paljon ympäristöystävällisemmäksi. Se olisi ollut ihan toinen mahdollisuus. Nyt sitten väkisin ajetaan näitä sähköautoja, joka taas aiheuttaa omat ongelmansa, varsinkin sanotaan sitten Suomessa laajemmin, kun jos niitä alkaa olla, niin me tiedämme, että meidän olosuhteetkin ovat haasteellisia näille sähköautoille ja niiden akuille ja muille. Mikään ei estäisi niitä sähköautoja, kun ne kehittyy, niin niitä kuka haluaa sitten ottaa. Mutta tämä tällainen tilanne, että me lyhyellä tämmöisessä niin pahennetaan tätä kriisiä, kun me väkisin yritämme jotain asiaa ajaa, tai tämä hallitus, ja lähinnä vihervasemmisto, siis ihan vasemmistoa kiinnosta itse asiassa nämä vihreän aatteen, ainakaan vanhempaa vasemmistoa. Heitä kiinnostaa ihan toiset asiat. Mutta kysymys on sen, että Sanna Marin hoksasi tämän ja myöskin Liv Andersson, että kun he ottavat vihreiltä ryöstää tämän teeman, he ovat niin kuin vihreämpiä kuin vihreät, niin vihreän kannatus pysyy alhaisena ja he hyötyvät siitä vihreiden kannatuksen laskusta tai alhaisesta tasosta niin, että ne ihmiset, jotka äänestäisi vihreitä, äänestääkin SDP:tä ja vasemmistoliittoa. Ja näin ollen niin tämä hallituksen tosiaan SDP ja vasemmistoliitto on monissa kysymyksissä ajaa jyrkempiäkin kantoja, mitä ehkä vihreät voisi ajaa. Joka tapauksessa he komppaa vihreiden kanssa. Ja tähän joutunut sitten keskusta ja RKP tietysti tyytyy mihin tahansa, kunhan saa pysyä hallituksessa. Tämmöisiä asioita tässä nyt mietin ja tämä tulee olemaan aika haasteinen tämä talvi. Mutta tämä kaikki, ystävät, sitä saa mitä tilaa. Nyt toinen päivä huhtikuuta sinulla, minulla ja meillä kaikilla on mahdollisuus siellä eduskuntavaaleissa äänestää. Niin äänestetään nyt sellainen hallituskokoonpano tai siis sellainen tulos, joka sallisi sen, että tulisi selvästi erilainen hallitus, että siellä olisi sitten nykyinen oppositio pystyisi vaikuttamaan asioihin. Palataan näihin asioihin sitten myöhemmin. Jos haluat olla minun kanssa miettimässä näitä asioita, niin älä epäröi. Tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tilaaminen, tykkääminen, peukuttaminen. Sen ainut järkevä tarkoitus on se, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni voisi ruveta miettimään ihan omilla aivoilla, minkälaista tämä journalismi tänä päivänä on, miksi meidän aivoja ei saisi käyttää. Miksi asiantuntijat on sieltä eliitistä valittu kertomaan meille jonkun yksipuolisen näkemyksen ja valitsemaan yksin vaihtoehdon kertomaan meille yksinkertaisesti eliitin meidän semmoisen totuuden, minkä eliitti haluaa meidän uskova olevan totta. Ja sitten vielä näitä toimittajia, niin silloin kun ei näitä asiantuntijoita, he saa